aika hienoa niin kuin pitkästä aikaa vaan suoraan jatkaa tätä pelaamista. Mut joo, minnes päin tästä lähettäis? Voisin tehdä tonne ylös jotkut rappuset. Että me päästäis tonne päälle jotenkin helposti. Katsotaan, täällä on kasva. No, ne on paistunut jo. Mä en tiedä miten. Joo, mä haluun tehdä tonne päälle jotkut rappuset. Tää tästä näitä asioita. Ja liikataan tämä kohta. Vihdoin maan pinnalla. Se on oikeesti aika pitkä matka. Se on dirttiytyy yli puolet matkasta. Mä en nyt tiedä se, että mun kannattaa jossain vaiheessa tehdä lapio. Ai! Hirveä aivastus tuli. Hetkone! Mä haluan tietää yhden jutun noista. Kun noi on tolatti, että jos niitä lyö, niin ne tipahtaa, mut jos niiden päältä oleva lumen hajottaa niitä ajaa. Joo, kyllä se tietysti. Okei, toi ei vaikuttanut mitenkään. Aha, siihen se vaikutti. Uhuu! He niistä on ihan nätit rappuset, kattokaa. Minecraft tietää, mistä mä tykkään rappusista näköjään. Oi, pff. 360. Tarararat. Hotcha! Au! Mä lyön pään näis, mä en tykkää. En mä jaksa nyt korjata. Mennään tekemään lapioo. Mä miettinyt jonkun luolan, minne me voitais mennä tutkimaan paikkoja. Noista voisi saada hienon asian tehtyä jossain vaiheessa. Sit kun ollaan vähän pidemmältä tätä peliä. Missä se on? Tuolla näyttää olevan luola. Uhu! Plumpsis. Oi. Oliks tässä? Eiks tässä ollut? Oikeesti. Missä kaikki luolat ovat? Luolaa me metsästän, luolaa me metsästän. Tahdon löytää suuren, tahdon löytää suuren houlin. En hieris hole, joka oli aika pieni. Eikä hiili nyt on mun mielestä kelpaa mulle. Mulla on jo hiiltä siellä mun kodin lähellä tarpeeksi. Tässä kuuluu jotain mobiääniä. Missäs ne on? Varmaan täällä joku. Ahaa, hello. Mitäs mä tonne pääsisin? Uskaltaisko vetää ihan uhkarohkeasti? Mä en kyllä tiiä. Katsotaan vähän. Aha, sit toi meille yhdet rappuset. Parit lisää. Siitäkin vielä lisää. Annetaan vähän näkee tonne ympärille. Se on creeperi. Aha, hello. Tähän uskaltaa tulla. Älä vaan räjähdä, kiitos. Ajaa! Älä! Et! Kiipeä! Et kiipeä! Tuhma! Tuhma poika! Tuhma poika! Aa! Aa! Pysy kaukana. Minusta. Ai ai! No, tänne. Sitten ollaan varovaisia. Oh, moro. Näin. Kerätään tästä nyt pari kuolia ihan sen varalta vaan, että ironia täytyy sulattaa jossain vaiheessa. Noin, sitä on ihan tarpeeksi nyt kerätty. Näin. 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 Näin.
Näin. Joo, sit mennään kerran. Aha! Onks tuo katos enempää? Laita tohon vielä yhden soidun. Ja tohon noin. Tonne noin, tonne noin. Näin. Tämän jälkeen voitais mennä takas kotiin sulattamaan nämä raudat. Mut sitä ennen täytyy sohduttaa tätä paikkaa ja ympäristöä, että... Aha, moro, sieltä löytyy uusi luola. Ja todellakin uusi luola. Täytyy merkata tää näin, että pääsee tänne uudelleenkin. Uudelleenkin. Otetaan tosta vielä toi ja... Käydä kurkkas täällä vähän. Käydä nyt varmuuden vuoksi täällä vähän pohjemmalla. Aha. Ah, tää vie pihalla. Nice. Oliks siihen rautaa? Näinkö mä oikein? Ei ollu. Ainakaan äkki vilka sulta. Eikä se nyt niin vaarallista ole, jos pari rautaa jää ottamatta. Näin. Hyvä. Vähän siellä on lisää rautaa. Ja tuolla toisessakin kohdassa oli. Näin. Mä en jaksais oikein näin ylhäällä yrittää ottaa noita. Tulkaas sieltä. Tule! No. Kiva. Näin. Näin. Sie sieltä alas ja ks, ks, ks. Niin paljon rautaa. Mähän sanoin, että tahdon löytää suuren, mutta en mä nyt näin suurta jaksanut niinku tutkia. Mä olisin halunnut saati suoraan vaan löytää se pari rautaa, että mä saan tehty parit kamat, mutta... Joo. Siitä se. Siitä tämä ja tämä. Siellä on vielä 11 tuon sändin alla. Onks vielä lisää? Ei oo. Onks tässä? Siinä oli kaikki. Täällä vielä. Täällä vielä pari ja... Kohta alkaa tulla yö, niin mä lähden täältä. Näin. Nyt. Oikeesti, sohdut nyt. Rauhoittukaa. Lyö päätä koko ajan. Ja sieltä pääsee pois. Nonni. Oha, mitäs tämä nyt tarkoittaa? Tää on ihan siisti. Tänne tullaan tekemään myös joku... Tänne voidaan tehdä vaikka farmi, sellainen niinku... Miks se sanotaan? Onks ne just äsken neljän pituusi? En tiedä. Tänne voi tehdä semmonen niinku kasvihuone. Joo, sellainen. Se on vaan tuolla random reikä maassa. Sit mennään. Kotia päin. Laita tohon noin. Tämäkin on ihan hyvä merkki, mutta mä tarkoitin niinku, että soittuu. Soittuu. Noin. Vihdoin. Sit kotia kohti ennen kuin tuo vielä liian pimeä. Kutia pää koko ajan. Täitä! Näin. Onks mun yhtään lisää siemeni? Ei ole tullut vastaan siitä. Parit vielä hakata. Ei tullut lisää. Se on possu, mutta en mä nyt halua olla väkivaltainen. Se on lampi. Se on hiiltä pohjalla. Joo, sit vaan nukkumaan. Et voi nukkua, jos olet liian kaukana. Miksi mä voin nukkua, jos mä oon liian kaukana? Näin. Nain. Ei keppejä. Kiitos. No menee sitten siinä jo. Yksi keppi. Ja 18 sinne jo. Täällä on 9 noin. Sitten voi kerätä rautaa. Ja rautaa! Ja rautaa! Hetkone. Mitäs achievementteja täällä on? Onks tullut jotain uusia achievementteja? Niitä ei ole muuten ollut pitkä aika. Wow! Onks tässäkö kaikki? Minecraft. Mä haluan nyt katsoa.
Tää on muuttunut liikaa tää peli. Achievementitkin on muuttunut, mä en tykkää. Se on ennen semmonen hieno iso lista. Okei, okay, on näis jotain silti niinku jotain. Lava bucket from obsidian, Arntol's diamonds. Näis on ees se hieno juttu enää. Mä oon pettynyt. Oh, ei mitään. Mä oon oikeesti pettynyt. I am pettynyt. Ei oo niinku vanhat, niinku tää peli on muuttunut liikaa. Tää peli ei oo enää entisellä. Mä lopetan tää peli. Nostalgia vaan hajoo. Nyt meillä on tarpeeksi näitä. Voimme tehdä mitä me haluamme. Tän näin. Saatiinko mennyt joku atsimentti? Okei, tää vois olla ihan hauska. So, craft table. En mä tiedä. Annetaan kaikki. No. Ja, ei jaksa. Hetkon, eihän niinku mä oisin nähnyt täällä jonkun. Vain harhaisuutta. Mutta hei, tää video alkaa olla tässä näin. Kiitti, että tykkäsit. Koska mä tiedän, että tykkäsit. Koska sä tykkäät aina tästä videosta, kun sä katot mun videoita. Ja sitten tilaa kanava, jos et oo sitä vielä tehnyt. Paina sitä kellonappia. Se olis. Moi moi! Hei!